Katsokaa näitä uljaita muotoja. Päivää, arvon katsojat. Tänään mennään katsastamaan tämmönen W124 Mersu 250D moottorilla. Mä oon kyllä aina luullut, että tässä on 200D eli 2-litrainen dieselimoottori, mutta tässä olikin vähän isompi, 5-sylinterinen. Tässä on tosiaan automaattivaihteisto, niin sen takia tää tuntuu varmaan niin laiskalta. Laiski auto, millä on ikinä ajanut tämä näin, niin 1.3 pösökin oli dieselinä tehokkaampi kuin tämä. Katsokaa näitä uljaita muotoja. No joo, eipäs matkitakaan muita. Mutta joo, tosiaan tämmöstä pitäisi tänään käydä Seinäjoen autokatsastuksessa näyttämässä. Täällä on vähän niinku pientä tämmöstä ruostetta ehkä havaittavissa. Tää on seissyt tässä nyt semmosen muutaman vuoden lähestulkoon käyttämättömänä. Ja käydään nyt katsomassa, että mitä tästä sanotaan. Se alkaa olla aika haalistunut jo tämä peli. Puskuria vähän halki ja sun muuta pientä ja tätä korjaitakin joskus ja katsotaan mitä sanotaan. Täällä on vähän lakkaa lähtenyt ja tämmöstä pientä. Otaanpas sisälle. Täällä on tämmönen erittäin siisti sisusta. Tämä on siis 89 vuosimallia, eli sama ikäinen kuin minäkin. Eikä ikäähän täällä alkaa olla jo jonkun verran. Kohtuu hyvä kuntoinen kumminkin sisätiloiltaan tää ikäiseksi. Jäikö ovikaan me kiinni? Katsotaan sitä moottorit, millainen mylly siellä oikein on. Tuolta avata ja täällä valojen kytki on tässä. Tuommoinen mittari sitten löytyy. Ajettu reilu 600 000. Tästä me avataan. Ilmeisesti näin. Täällä näkyy 5-sylinterinen dieselimylly. Väki vahva. Ja tämä on tosiaan automaatti, eli sataseen menee semmonen plus miinus 20 sekuntia. Mutta voitu sanoa, että kiihtyy. Ja automaattihan tuo vaihteisto tässä ei oikein tahdo toimia, eli tämä on saanut teknisesti huono puoli tässä näin, eli tuo tökkii ihan älyttömästi kun vaihtaa vaihetta, mutta muuten on kyllä ihan teknisesti toimiva tämä laitos. Ja joo, lähdetään tätä katsastamaan tästä ja katsotaan mitä sanotaan. Tai ruosteongelmaa tässä nyt varmasti on tämän 3 vuoden seisomisen aikana tullut, mutta ei pitäisi olla muuta. Jatketaan. No niin, nyt ollaan matkalla katsastukseen. Polttoainemittari näyttää tyhjää ja nopeusmittari tuolla vähän niinku nopeus heittelee, mutta ei ihan pikku vikoja. No nyt taas näyttää
totuuden hetki. Alempi narinahella on ainakin ja sitten on tuo auraksen sävy. 2 vielä. Joo. Narinahella ja alaulmahden luovin hela ja sitten tuo. Niin se on toi. Joo. No niin, ja nyt ollaan tuloksien äärellä, eli katsastuksen tulos hylätty. Ai. Siellä oli käsijarrustota, vähän tehottomuutta. Sitten sitä löytyi vähän välyksiä. Ei puslia mennyt pari kappaletta. Sitten akun kiinnitys puutteellinen ja sitten pakoputkisto. Siitä se pää oli poikki. No niin, että ei tässä nyt paha vikallista oo kyllä, mutta no jotain kumminkin. Ja käydään nyt vielä vähän ajelemassa kuvin vuoksi. No niin, ja nyt kaasu pohjaa. Vähän nykäisee. Kaasu on pohjassa koko ajan. Kaasu pohjassa. Kiihtyy. Kyllä. No niin. Hurja vauhti. Vähän se nyppäsee. Ei vitti enempää kaasu. No joo, ajellaan vielä vähän rekordilla. Tähän loppuun. Kuka tietää missä mennään? Ei sano. Siellä näkyy porukkaa pari.
Mökö.